voin selittää. Se on totta. Shang. Tiesin, että sinussa oli jokin vialla. Nainen. Petollinen käärme. Nimeni on Mulan. Tein sen pelastakseni isäni. Maan petos! En aikonut mennä näin pitkälle. Totaalista julkeutta! Se oli ainoa keino. Pyydän, uskokaa minua. Kapteeni! Henki hengestä. Velkari on maksettu. Liikkeelle! Mutta et voi... Sanoin. Liikkeelle!